No, milloin mä revin nää housut? Sun vagina. Vina. J. No, mä herätin sen taas. I want to you crave, you make me. Fuck. Pane. Mitä? Timi, ui täällä on kuollut joku. Timi auttamaan. Timi tulee auttamaan. Joo. Timi, tule tänne, tuo on kuollut. Missä sä oot? Tuo on kuollut. Koitista. Niin kuin Tiesin. Niin kuin sinäkin. Oho, kato vittu, tuli joku sieltä. Oho. Kuuletteko mua? Kato Timi, niinku heitä granaatti. Tuolta noin, kato tuolta noin. Heitä granaatti tästä tän läpi. Kato, tälleen. Kato, Timi, pysy siinä. Niin? Tälle. Niinku, tossa on toi ikkuna. Niin pitää katsoa missä toi toinen ikkuna tuolla toisella puolella. Niin kato silleen tästä näin. Joo. Vittu se Timi, sä oot syös seinä. Menikö se? Oota, flashbang sopimus mut. Lähes vitun päälle, motherfucker. Ei mennyt läpi. Mulla ei oo enää granaatteja. Problem solved. Boom, headshot. Kanuja. Wow. Ei pojat, mä sain double killi. Kanaali. Tappalkin. Niin. Tervetuloa tänne Hornan kattilaan. Täällä on. Me olemme pienissä satamakaupungissa. Ja minä voin seurata täällä Timin näkökulmasta. Ja pelaajina Pauli, Jättileka, Lersi, Jakso ja Timi, Milli Kiituri, Nordmaan. Tilanne näyttää todella huonolta Timin osalta. Hän on häviöllä, en tiedä miten, koska tämä on kuin Minecraftia katsoisi. Minecraft mode activated. Anteeksi, olen huono englanniksi, mutta siinä se Timi kämpii. Siinä tuli kyllä semmoista settiä, että ei Pauli edes kissaa nyt sanoa, oi, että on se sellainen. Tofi. Kissan sanoa Pauli. Tofi. No Tofi näyttää hyvin. Ja siinä vähän parkouria näytetään. No niin, parkour, siitä Timi vetää. Ja nyt ollaan torilla katsomassa sitä, että uutta kuppuakippua löytyy sinne asti ja varastaan. Ja vähän riisääkin siitä vetää sitä. No nyt sieltä tuli tähän lento suoraan päin pärstää, mutta Timi fikkinä aina pienä poikana siitä kyykistyy ja vähän tsekkailee sieltä. Ja kyllä sieltä varmaan jotain näkyy. Siitä tuli hienoja. Ollaan kyllä jopa johtoasemassa. Kyllä taitaa olla. Se oli tasapeli. Tää on tällä hetkellä tulossa. Nyt siinä spurtataanko usein boltti kerrassa. Ollaan menossa täällä tämmöstä alikulkua pitää tässä toria stippaamassa. Olisi voitu käydä katsomassa, kun sitä uusi matto löytyy tuonne olohuoneeseen. Ja nyt paljastan sen verran Pauli, että täällä granaatin heitin on käytössä, että on varuillasi. Tää semmoista tomaattia pärkkäsiä, että ei mitään jahkoa, siitä ei kyllä paljon jätkästä jäljelle jää. Paitsi kun tää on V3, niin siinähän se jätkä ihan kappaleen säilyötä. Ja vittuako mä tässä selosteta sen, mitä yleistämme. Siitä tuli jättille, se tuli enää takaa ja Jommani Cashmani ilmassa lentelee.
Saatana selkään puhutte. Älä yhtään naura siellä, saatana. Griffinin firman tommonen uusi Toyotan pakettiauto ostettuna. Katsoppa siinähän se olikin. V8 moottorille. On turboauto. No, mitäs tuo oli? Tuleeko sieltä mitään? Ei sieltä varmaan tullut. Ei siellä tullut. Mä lämmittänyt sen. Mikä neekerin naama tuo? Älä nyt vittu ammu. Saatana rasisti, älä ammu. Time's almost up. Jaa. Ja siinä ei mummo vanha pyörä. Ja kyllä se millikiituri sen verran turpaa sai tuolla jättilekkaan, mutta nyt kyllä tuli semmoista paybackia takaisin. Ettei edes... Ei edes... Mitä vittua? Time's almost up. Oi, tuli. Tuo on hyvin jänni. Oi vittu. Jai. Onko johtoasema tilillä? On jo 10 sekuntia aikaa jäljellä, 7, 6. Mulla on kyllä jäljessä turha sanoa, mutta ne pikkuset tuuletukset tilipistä siinä vielä. Oh Nää yeah. sinä. Fuck yeah.